traba al 10, le dio de zurda, busca a Rescaldani, saca, pifia Luque, sigue viva, no pudo Rescaldani. ¡Gol! Arciero. ¡Gol! Batión que la pone a la puerta del área para Arciero. Se anima Arciero con el remate que rebotó un hombre. ¡Gol! Pallo Sakus. Edellinen SJK:n voitto, se oli 2018 heinäkuuta, kun pallo tulee Tukolle ja pienestä kulmasta Tuko ja toinen osuma. Nyt on Tuko Ilmi liekeissä. Pallo sinne aivan takatolpan juureen. SJK johtaa 2-0. Ensimmäinen reaktio, se kaatuminen, se näytti ja kuulosti pahalta. Miettii, että näinköhän polvi tai nilkka lähtyy, mutta ilmeisesti ei, kun nyt tulee sitten Interille. Paitsi... Hyvä puolen vaihto, sieltä löytyy Arciero, joka lataa ja Rekuerta loista torjunta, mutta sitten astuu. Forsell, pallo liikkuu aika näppärästi, mutta nyt Forsellin haltuunotto hieman on huolimaton. Pallo päätyy kuitenkin Arcierolle, joka lähtee Vasurilla kokeilemaan. Kuittinen, Hyvärinen pääsee nyt alueelle. Hakee takatolpalta, hienoon ajatus. Pelaa poikkikentän Jyrylle, samalla Arciero lähtee liikkeeseen. Arcierolle pelataan leikkaus keskustaan, Vasurin laukaus takaa ylöstä kohti, mutta... Ja siinä Arcieron yläpuolella Forsell takaisin Arcierolle ja rima kilahtaa. Se on kolmas kerta tänään ja IFK ei saa kahdesta. Annola, Tuko. Arciero laukoo kauempaa ja Johannes Greidel joutuu tilanteen. Taas Mosa harhautus 1-2 ja toinen on sitten liikaa, koska se tuo ja antaa mahdollisuuden sitten SJK:lle. Mielestäni johonkin se pallo. Onnekkaamminkin pallo tulee Murilo keskittää, hyvä pallo, Körmisiä haetaan, nyt on paikka, Arciero lataa, hyvän näköinen laukaus ja pallo rimaan, ei mene. Näin lähettää Valencia, pystyy Tuko, pudot ei, vaan Tukolla pallo ei ole nyt, vaan sieltä Tuko jatkaa palloa ja nyt on Arciero menossa. Arciero ja laukoo takakulmasta ohi maalin. Politiikka oli hyvä. Ledesman seuraava keskitys, Lepistö. Pallo tulee Arcierolle. Arciero lataa eikä mene paljoa ohi. Poniendo ahora, está difícil el momento también italiano en la categoría, ¿no? Pide Romero, está habilitado. No. Está bien, no compró el árbitro, muy bien. Este es Arciero y el centro. Llega González, no le puede dar. recibe Gonzalo, de vuelta para Arciero, levanta el 4, segundo palo, está Rescaldani, cabezazo, queda Ruinca, abrió para Sebastián, se viene Arciero, levanta la cabeza, tira el centro, segundo palo, cabezazo de González. Ahora lo marcan, obvio, ¿no? Arciero viene a Rescaldani, centro que va pasado. Tila antaa. Hätrön tuntematta lähtee lopulta keskitys. Arciero. Saako jalkaa vapaaksi, saako keskitystä aikaiseksi, yrittää siinä vielä hankkia joukkueelle. Darren Smith, Arciero, matala pallo, Bobo Diallo ei pääse takoon. Keskityspallo kohti Dialloa ja Könkkölä ja Puukko olivat siis, pelaaja Tamminen siis on, mutta tällä kaudella oikeastaan kotiutunut wingbackin paikalle. Arciero keskittää, kakkospallo tulee Forsellille ja... Arciero keskittää Vasurilla. Hankkia palloa, sen myös saa, katsoo välittömästi rangaistusalueelle taas Almenia kohden, sieltä tulee pusku! Forsellille, tämä takaisin Arcierolle. Arciero vasemmalla keskitys ja Forsell. Rodriguez oikean laitaan, Arciero keskittää ja nyt on pienen vaikea. Keskialueen lainen, no hyökkäys
vielä pientä seinää, mutta nyt tulee Buvalda tilanteeseen ja Tukko puskee irteen. Laitto löytää Arcieron. Keskitys boksiin ja siihen liukuu. Toca con Arciero. Centro directo de Arciero. Tira el centro para Darío. Llega. El pelotazo para Arciero. Engancha Arciero. Va el jueguino Arciero para Arias. Va a pasar. La tiene Gómez. La filtró muy bien para Álvarez. Ganó la espalda. El centro de Álvarez. Es Arciero. Corre Chelo Torres. Peinó. Ahí está Kalinski. Larga Vizala. Arciero para buscar Arciero. Muy bien Arciero. Buena protección. Ahí va Arciero, corta, bárbaro. Colombia ahora a correr. Y ahora a correr, mirá que falta de Gómez que está amonestado, ¿no? Uy, mirá vos. Se pelota para el que controla largo. Va Bedoya, traba. El piso fue firme en esta ocasión Arciero. Termina rebotó bien Gamarra. A ver qué hace el 11. Trancazo. Jaksolla se on 2 kertaa pystynyt tekemään 2 maalia. Eli pistettiin. Pallon, jonka kuitenkin Shellman hoitaa ensihätään seuraavan. Siinä putsaamassa sitten puolestaan Jair astamassa. Oi kuin tyylikellä. Rungossa kiinni. Kuitenkin pallon uudelleen. Menee sitten nurin Ojala. Tämä taklaus näyttää vaikka rakentuu siinä lähtien. Yksi syöttäjä, siinä oli iso. No pudo Pallero, va Arciero. Bien por Arciero, superó a Díaz, mas no pudo hacer lo propio ante Bustos. Retrocede después con Medina. Ángel Romero para Pintón. Llega primero Arciero, la manda afuera. Saltando a cabecear en la inercia desde el banco. Cuerpo a cuerpo con Arciero. Lateral para el bicho. Le queda Mancilla. Mancilla encaró el Arciero. Mancilla. El uruguayo Federico Chino conduce en el área. De ninguna manera hubo falta. Pero levantó Meduso, buena vuelta. Del visitante con Arciero que la pone debajo de la suela, piensa y luego existe bochazo largo para Romero, la bajó riéndosela Vital, retrocede para Arciero, pelotazo a media altura, va Romero que está habilitado. Arciero. Pelotazo largo. La espalda. Gana Cáceres. Quiere meterlo dentro. Otra vez para Machuca. Lo tiene bien abierto siempre Arciero. Que recibe Rodrigo. Arciero lo pone a correr. A ver Terame. Va a ver Terame. Cruza Segovia. Vamos a suponer que yo no tengo Twitter. Después me dice cómo me contacto con usted. Yo después le cuento. En la próxima le digo. La gente garra. Empieza a picar Álvarez. La maneja Arciero. Álvarez que se le queja porque no lo vio.